sunnuntai huomenta. Aurinkoinen nätti ilma näyttäisi olevan ulkona. Joo, huono päivä ja hyvää yö takana. Eilinen päivä oli aika vaikea. Ei tahtonut saada millään kurin kipuja, mutta viime yö meni ihan hyvin kyllä. Eli täällä sairaalassa sitä edelleen olla. Joo, viime yö meni ihan hyvin, sain nukuttuunkin suht normaalit unet ja viiden aikaa sitten ylös niin kuin normaalistikin. Joo, tuli valtava määrä kommenttia siihen eiliseen videoon siitä rantamökin katon korjauksesta ja edelleenkin, niin olen kiitollinen ja kiitos Enolle ja hänen kaverilleen siitä, kun kävivät sen tekemässä. Erittäin hieno homma. Joo, tänään pitäisi vähän yrittää varmaan käydä köpöttelemässä varovasti tuolla ulkona ja eipähän tässä varmaan ihmeitä tapahdu. Mut minä laitan tähän video, tämän keskustelutuokion jälkeen, niin vähän kotonta muutama juttu ja sitten siinä tullaa kuvasarja. 2013 kävin matkailuautolla Nordkapissa yksin. Eli yksinään tein Nordkappiin reissu. Siinä on nyt muutamia kuvia, on siinä nyt ei hirveästi ole. Mutta joitakin kuvia on Nordkapin reissulta ja harvinainen sattuma oli silleen, että sattui kerrankin Nordkapissa olemaan aurinkoinen ilma, kun olin siellä perillä. Yleensä siellä on aina hirveä sumu ja mitään eniä. Nyt sattui jostakin syystä, niin tämä hyvä tuuri sattui, että siellä paistui aurinko. Eli silloin 2013 kävin siellä ja kestiköhän se reissu noin 8 päivää. Et hirmuinen määrähän siinä, no jotain viikon hujakoilassa kuitenkin oli noin. Hirmuinen määrähän sinne tuli kilometriä ajaa yksinään, mutta ei se. Silloin oli vielä selkä kunnossa ja, tai paremmassa kunnossa kuin nyt. Nyt ei jos puhettakaan lähteä pistymään autoa semmoiselle matkalle. Tuo sitä käsivarresta meni Norjan puolelle menomatkalla sitä ekan ajan Enon tekijälle ja sitten se oli se kivilompolo vai mikä se on ja sitten altaan ja siitä sitten sinne ylöspäin. Nordkappia kohti ja takaisin tullessa sitten ajoin toista kautta, tulin siihen Karikasniemelle ja siitä sitten alaspäin Suomeen. Mutta erittäin hieno reissu oli kyllä ja hienot maisemat, ei voi kyllä muuta sanoa. Et se oli meikäläiset taas olla toinen kerta, kun on Nordkapissa käymässä. Joskus pikkupoikana käytiin siellä vanhempien kanssa ja silloin oli muistaakseni hirveä sumu, mutta nyt oli kyllä hieno käydä. Sattui kerrankin aurinkoinen ja näytti ilma siellä perillä. Siinä on muutamia kuvia kuvasarjassa teille ja nyt tähän höpöttelyn jälkeen niin vähän kotonta muutama. Siinä on yksi lyhyt videonpätkä ja sitten muutama kuva. Kotona kaikki kunnossa. Eikö hyvää sunnuntai ja viikonlopun jatkoa ja kohtaan se on taas uusi viikko käsillä ja yritetään pettää se lippu korkealla ja positiivisin mieli eteenpäin. Morjesta. No nyt en vielä sitten jo uloskin viimein. Tänne tuli turauko isä ja äiti vähän jelettimään ja 8 kannoa ja 8 munaa. Olle ahkeria ja ihania. Mm. Niin, yhtä monta. Näytäpäs niitä munarasia. Yhtä monta on munia kuin kanojakin. Niin. Olko kiva piästä ulos tuo aurinko. No niin.